Morjesta, tämä on Henri Väkeväinen ja tällä videolla käsitellään sijoittamista. Käsitellään sijoitusviikon 25.–29.2018 kesäkuuta tapahtumia ja siellä sijoituskohteena, käsiteltävänä kohteena oli SP Vista Futurit, Bitcoin Futurit, kulta, sitten raakaöljy, maakaasu ja euro-dollari, valuuttapari. Tervetuloa mukaan! Okei. Ihan ensimmäisenä muistutan tässä, että ei ole kyse sijoitusneuvonnasta. Jokainen kannattaa ehdottomasti tehdä sillä tavalla, että kantaa oman vastuunsa omista sijoituspäätöksistään. Ja silloin, jos sitä tuntuu, että kaipaa sitä apua niihin sijoituspäätöksiin, niin edelleen se oma vastuunkanto niistä sijoituspäätöksistä. Neuvonta voi auttaa, mutta sitten se päätös kannattaa pitää itsellä. Okei, tässä 25.–29. kesäkuuta oli sellainen viikko, keskikesän juhlaa monissa maissa ja paikoissa vieteltiin, ja vähän oli sellainen pelko markkinalla, että mites nuo Yhdysvaltain asuntomyynnit oikein meni, että siellä vaikka suurin osa odotti, että niitä myyntiluvut pitäisi olla aika hyviä, no ei nyt ihan huonoja ollut, mutta odotukset ehkä saattoi olla vähän liian korkealla, joten markkinat sitten siellä tulikin sitten lasku, niin kuin ennakoitiin tuossa. SP Vista Futureilla siis. Tämä oli yksi syy, minkä takia todennäköisesti markkinat odotti, että sitten tuli lasku. Ennakoin siinä, että tiistaina alkaisi se lasku, mutta se alkoikin jo maanantaina se lasku. Ja ennakoin siinä, että 2736 olisi se, minne edettäisiin ja siitä vielä ehkä alemmas. No näin sitten edettiin ja mentiin laskusuhdanteessa aina tuonne 2700 asti. Okei, no Bitcoinilla sitten oli sellainen tilanne, että siellä ajattelin, että Bitcoin nyt käyttäytyy sillä tavalla, miten Bitcoin on vähän käyttäytynytkin, että se sitten kontraa tätä muuta markkinaa, että siellä olisi sitten sellainen viikko, että Bitcoinilla tulisi vähän nousuukin sitten, ja ennakoin, että nousu tulisi tuonne 6800, mutta sitä kesti vaan tuonne 6350, ja sen jälkeen tuli sitten lasku. No, todellisuudessa, mikä siinä sitten tässä analyysissä kävi, että tein laskuvirheen siinä. Ja näitä laskuvirheitä sattui joskus, täällä on ensimmäinen puoleen vuoteen, että kyllä siinä kuitenkin inhimillinen virhe sattuu aina silloin tälle, ja sen takia ehdottomasti kannustankin käyttämään niitä suojauksia, stop-losseja, ja sitten jos osaa sitten käyttää noita varantteja, futureja ja niin edelleen, mutta stop-lossit on yleensä tosi hyvät, eli tappiopysäytykset ei tule tappiota, ja virheet ei sitten niin sanotusti realisoidu. Okei, sitten kulta. No, kullalla ennakoin, että tulee hankala viikko, niin kullalla nyt on ollut alkuviikot vähän hankalia, useamman kuukautta, ja siellä ennakoin, että 2263, ja ehkä allekin siitä, no sinnehän siinä mentiin, alle mentiin kunnolla. Ja sitten epäilin, että tulisi loppuviikosta taas mitä nousuja, ja tuonne 1274. No, loppuviikosta tuli niitä nousuja, mutta päästiin tuonne 1257 vaan. No sitten tuo raakaöljy. Siellä ennakoin, että tulisi tämä hyvä vaihe jatkus edelleen. Ja öljyllähän on ollut tosi hyvä vaihe tässä nyt tämän kevään aikana. Ja se näyttikin siltä, että se jatkuja. Ennakoin, että 69,39 ja siitä ylöspäin. Ja siinä mentiinkin sitten tosiaan näistä luvusta ylöspäin ja tuonne 74,5 dollaria. No sitten tuo valuuttapari euro-dollari. Siinä ajattelin kanssa, että tulisi sitä noususuhdannetta ja noustaisikin sitten. Ja noustiinkin sitten ennakoita tuonne 1,167 ja sinnehän sitä mentiinkin. No maakaasun osalta ajattelin, että alkuviikosta tulisi sitten laskuja, mentäisiin tuonne 2,95, no sinne mentiin, ja sitten siis alkuviikosta tulisi nousu tuonne 2,95, ja sitten sen jälkeen tulisi lasku 2,9 dollaria, ja näinhän siinä mentiinkin sitten. Okei, Bitcoin jäi vähän harmittamaan, mutta muuten meni nuo arvioinnit ihan hyvin. No, oli aika vankka näkemys tästä markkinasta tällä viikolla, ja sitä kauttakin sitten pystyin aika hyvin
omasta mielestäni sitten pysymään kärryllä, että missä markkinassa oltiin oikeasti menossa. Ja toisaalta auttoi sekin, että oli ainakin oman näkemyksen pohjautuen vähän helpompi viikko analysoida. Okei, tämmöinen analyysi nyt tällä kertaa tällä viikolla. Ja jos tosiaan haluat analyysiä, esimerkiksi viikkoanalyysi, pidemmän ajan analyysi ja esimerkiksi kuukaudelta tai pidemmältä ajalta, niin se kyllä onnistuu. Yhteydenotto Rosmertaavin Facebook-sivulla opinlogia.fi, LinkedInin kautta, Google Plusasta ja Twitteristä pystyy sitten henkilökohtaisesti kohtaisesti ottamaan yhteyttä. Hyvä! Toivottavasti tykkäsit videosta, toivottavasti tästä oli apua. Kiitoksia videon katselusta, nähdäänkin seuraavalla videolla. Moro! Calling out your name, love, do you feel the same, love?